Video tulee aika myöhään, eli suurin osa näkee tämän varmaan vasta lauantaina, kun turnaus on jo alkanut, mutta ei se mitään. Myös uudesta päivityksestä Vertikosta on tulossa erikseen video heti kun ehdin tekemään. CSGO matkaa tulevana lauantaina Kiinaan, kun Shanghaissa pelataan Star Series and I-League Season 7 turnaus, jossa on jaossa $500,000. Turnauksiin osallistuu 16 joukkuetta, joista merkittävimpinä Navi, Mibir, FaZe ja ensimmäistä kertaa ennakkosuosikin asemassa Ense. Loput joukkueet ja heidän pärjäämismahdollisuuksia käyn läpi videon lopussa. Turnauksesta saadaan myös hyvää esimakua siitä, miltä vuoden toinen major elo syyskuussa tulee näyttämään tuotannollisesti. StarLadder on ehkä maailman paras pelaajien observoinnissa, joten peleistä voi odottaa todella hyviä kuvakulmia otteluiden aikana. Lohkopelit pelataan majoreista tutulla Swiss System-formaatilla, eli jatkoon pääsee voittamalla 3 ottelua, ja jos häviää 3, on ulkona turnauksesta. Isoin ero on se, että jokainen peli on paras 3 kartasta, eli sattumanvaraisia 1 kartan pelejä ei ole ollenkaan, mikä on todella hyvä asia, kun huippujoukkueet eivät lennä kotiin siksi, että altavastaaja on treenannut vain 1 karttaa. Turnauksen ottelupärit näyttävät määräytymään suurimmilta osin HLTV-maailmanrankingin mukaan, ja ainakin ensimmäisen kierroksen perusteella siinä on onnistuttu hyvin, eli parhaimmat joukkueet kohtaavat vasta turnauksen loppuvaiheella luoden parempia otteluita pudotuspeleihin ja varmistaen, että paras joukkue voittaa. Tässä näkyy lohkovaiheen aikataulu. Jokaisen kierroksen jälkeen ilmoitetaan seuraavan kierroksen ottelupari. Jatkoon etenee 3 kierroksella 2 joukkuetta ja 4 sekä 5 3 joukkuetta. Pelejä pelataan samanaikaisesti 2 kerrallaan, eli kannattaa tarkistaa lempijoukkueen aikataulut, ettei missaa pelejä. Torstaina joukkueet saavat 1 lepopäivän ja pudotuspelit starttaavat perjantaina paras 3 kartasta peleinä. Sunnuntaina 7.4. pelattava finaali on paras 5, eli ottelun voi odottaa todella testaavan turnauksen parhaita joukkueita. Voittaja vie kotiin 1/2 palkintapotista, eli $250,000, ja toiseksi sijoittunut tienaa $80,000. Turnaukseen osallistuvista joukkueista 8, eli 1/2, ovat HLTV:n maailmanrankingeissa top 10. Maailman 1 Astralis ja 2 Liquid ovat siis ainoat huippujoukkueet, joita ei nähdä Kiinassa, peräten Enselle todella kovaa paikkaa näyttää, ettei major suoritus jää vain 1 hyväksi turnaukseksi. Lauantai-aamuna Suomen aikaa kello 5 starttavat Ense Spirit sekä North NRG-pelit. Team Spirit vaihtoi hiljattain 2 pelaajaa, kun Davkostin ja Diman tilalle otettiin Idis Balance ja Vegas Squadronista siirtynyt Chopper, joten joukkueen pärjäämistä LANissa on vielä vaikea arvioida. Spiritin mahdollisuudet jatkoon näyttävät hyvin huterilta, kun katsoo kuinka monta kovatasoista joukkuetta on mukana, eikä heidän matkaa olla helpolla, kun ensimmäisessä ottelussa vastaan asettuu Ense. Ensen on onnistunut jo kerran voittaa Spiritin uusi kokoonpano Mountain Dew -liigassa, mutta ottelu oli paras 1 ja onlinessa. Suomalaiset starttaavat yleensä turnauksiin hitaasti, joten kaikkien otteluiden ollessa paras 3 ei se haittaa, vaikka ensimmäisessä kartassa vielä hierottaisinkin silmiä. Ensen tavoite koko turnauksessa on ehdottomasti voitto, ja jos joukkuetta ei nähdä finaalissa, on turnauksessa joku mennyt pahasti pieleen. Samaan aikaan pelattava ottelu North NRG tulee myös olemaan todella kova ottelu. Northin major-haaveet kaatuivat todella tuskallisesti helmikuussa, kun joukkue sai 3 peräkkäistä mahdollisuutta karsiutua minoreista pääturnaukseen, mutta hävisi kaikki ottelunsa. Kerbiä varmasti harmittaa yhä lähtö Astraliksesta viime vuonna. Joukkue on ollut hyvässä tikissä ECS-peleissään, ja nyt päästään näkemään, onko joukkueessa yhä potentiaalia nykyisellä kokoonpanollaan. Myös Suomessa syksyllä nähtävä NRG lisäsi Tarikin kokoonpanonsa tavoitteena tuoda reilusti tulivoimaa joukkueeseensa. Ottelusta Northia vastaan tulee varmasti todella tasainen, ja NRG:llä on myös mahdollisuudet päästä pidemmälle turnauksessa. Brasilialainen Pain Gaming ansaitsi paikkansa voitettuaan Gamecon Brasilia 2018 pelaten Wild-nimen alla ja lähtee turnaukseen selkeänä altavastaajana. Joukkue todennäköisesti lähtee kotiin suoraan 3 häviöllä, mutta aina toivoisi pieniä yllätysvoittoja. FaZe Clan joutuu avausottelussaan peluttamaan valmentajansa Jankoa, kun Guardianilla ilmeni ongelmia viisuminsa kanssa. Hän pääsee pelaamaan vasta joukkueen toiseen peliin sunnuntaina. Helmikuussa E-League Invitationalin MVP:ksi valittu Guardian ei silti ole välttämätön avausottelun voittoon, mutta ottelu voi osoittautua tasaisemmaksi. FaZella on vahvat mahdollisuudet pudotuspeleihin, mutta mestaruustaistoon ei välttämättä vielä riitä. Päivän 4. ottelussa nähdään oikea Aasia-Oseania-klassikko, kun Tailu ja Renegades kohtaavat toisensa. Tailu näytti todella lupaavalta uudella kokoonpanollansa Majorien Challenger-vaiheessa, vaikka eivät selvinneetkään jatkoon. Joukkueella on nyt ollut hyvä aika treenata tätä turnausta varten, ja olisi todella hienoa nähdä Tailu pelaamassa maailman parhaita vastaan kotiyleisön edessä pudotuspeleissä.
Renegades yllätti lähes kaikki selvitessään majoreissa aina pudotuspeleihin asti. Heidän lähes kuukauden kestänyt bootcamp Puolassa ennen kisoja auttoi selvästi joukkue pelaamisessa, ja Renegades tulee varmasti olemaan nyt yhtä vahvoilla ja kilpailemaan jopa voitosta. Fanatikin ja Nipin kohtaamista voisi kutsua jo CSN El Clasicoksi, vaikka joukkueita ollakaan nähty pitkään aikaan pelaamassa vastakkain. Joukkueet ovat kuitenkin pelanneet jopa kolmessa major-finaalissa toisiaan vastaan, joista Fnatic voitti 2 ja Nip 1. Nip peluttaa näille näkymin loppuvuoden Drakenia Deniksen viettäessä taukoa aktiivikokoonpanosta. Blast saa Paulossa, joukkue ei pelannut kovin ihmeellisesti, mutta tämä turnaus tulee todella näyttämään, onko joukkueesta mihinkään. Fnatic palaa Kiinaan epäonnistuneen WESG-turnauksen jälkeen, missä joukkue hävisi myös historiansa ensimmäisen 0-16 ottelun. Fnaticin nykyinen kokoonpano saattaa jopa riippua tämän turnauksen tuloksesta, joten pudotuspeleihin asti täytyy selvitä. Mibir tuotti kotiyleisölleen Sao Paulossa viikko sitten valtavan pettymyksen hävittyään jokaisen pelinsä näytösottelua myöten. Viikko voi olla liian lyhyt aika tehdä taktisia muutoksia, mutta yritys on varmasti ollut kova ja se tullaan näkemään varmasti jo ensimmäisessä ottelussa Panda Gamingia vastaan. Panda Gaming eli entinen CyberZen selvisi Aasian karsinoista ja otti organisaation muutoksen mukana ajajan kokoonpanonsa Spanin, aiemmin Addingwellin, siirtyessä valmentajaksi. Joukkuetta on aina aika ajoin nähty kansainvälisissä huipputurnauksissa, mutta tuloksia ei ole vielä kertynyt, joten saa nähdä, onnistuuko joukkue paremmin kotimaassaan. Bigillä on kova paikka lähteä näyttämään, että he ovat yhä huippujoukkue Turkin vahvistuksellaan, eli Santareksen kanssa. Joukkueella on ollut enemmän aikaa hioa pelaamistaan, ja Kiinassa tullaan näkemään varmasti uudella ilmeellä pelaava joukkue. Team Vitality jäi majoreissa hyvin niukasti pudotuspelien ulkopuolelle, mutta on sen jälkeen voittanut lähes kaikki online-pelinsä, nuoren huippulupauksen Saivuun loistaessa tilastojen kärjessä. Hän on yksi pelaaja, jota suosittelen seuraamaan ehdottomasti. Saa nähdä, pystyykö muu joukkue tukemaan hänen peliään tarpeeksi, mutta pudotuspeleihin on todella vahvat mahdollisuudet. Ensimmäisen kierroksen viimeisessä ottelussa kohtaa Natus Vincere ja Roguein korvannut Peachy Gaming. Navi on ensin kanssa turnauksen ehdoton ennakkosuosikki, ja maailman parhaan pelaajan Simplen siivittämänä finaalipaikka on lähes varma, kunhan he eivät kohtaa ensiä ennen sitä. Vici on pitkään ollut Pandan ja Thailun kanssa samassa tilanteessa, kun isoista turnauksista on kertynyt vain yksittäisiä voittoja, mutta Aasian suurta läpimurtoa on tarvinnut vielä jäädä odottamaan. Olisi hienoa, jos se nähtäisiin tässä turnauksessa, mutta mitä varmemmin Vici tullaan näkemään ensimmäisen joukossa ulkona. Ja erittäin paljon kiitoksia jälleen katsomisesta. Mitä mieltä olit vähän syvemmästä joukkueanalyysistä? Tarkoituksena olisi jatkossa tehdä näitä ihan livenä ennen pelien alkua, joten arvostaisin palautetta paljon. Muista tykätä ja tilata, jos pidit, niin nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!